Kerkisin hätäpäisen eilen ja nopeasti kokeilen 10 hertsiä IP-nä näillä kabiinirepuhässäköillä. Eli tuolla noin kamioiden refut on tulpattuna ja nää hengitti pihalla. Nyt ne on tulpattuna, kun mä ajattelin kokeilla millain tällä IP-nä tulee muut PD-luvut. Ihan vaan vertailun vuoksi. Eli kammiot hengittää pihalle ja kabiini on suljettu. Nää putkeet on ne tulpattu kans tuolta kabiinin puolelta. Ja toi... Niin, eilen tuli nipin napin 105,5 10 hertsiä tälläin. Noilla, kun mulla oli kammiot refuina, eli noi kammiorefu käytössä ja takalevy paikallansa, niin ei tullut kuin jotain 105,2. Eli suljettuna ei ainakaan toimi. En oo kokeillut vielä sitten millain noilla putkilla hengittää, noilla kammioputkilla, mutta kun niissä oli viri joku 13 mun mielestäni, niin se on vähän ehkä korkea. Joten 10 hertsiin tarvitsisi joko laskea kammiovirejä tai sitten soittaa tällä IP:llä. Ja se 105,5 riittää kyllä, jos se nyt tulee sieltä. Semmonen jännä efekti se nyt tietysti vielä, että mä en soita noilla prassikoneilla, mitkä mulla tuolla on. Että tuleeko sitten 6 kilon luokkaa niillä korealaisilla ihan samalla lailla. Mä menen sillä oletuksella, että mä saan saman verran tehoa niille sisälle, koska mulla tulee kumminkin se litteriakusta niille käyttöön ja siellä tulee jännitteekin niin paljon korkeammalle. Niin mä oletan, että mä saan saman verran tehoa korealaisilla. Eli luvussa ei olisi välttämättä kauheasti ero. Mä oon niin korkealla kytkyillä nämä prassit, ettei nää aina hirveitä. Niin 105,5 10 hertsiä riittää kyllä, jos se tulee tällä IP:nä siihen 6 kilon luokkaan. Niin mä oon siihen ihan tyytyväinen, en mä sitä jaksa nyrrata tälle vuotta nostelee. Niin sit mä en rupea noita kammioiden virejä tiputtelee, että mä saisin. Sieltä voisi joku sen tapan saada kyllä, eikä 160kään varmasti on mahdoton. Mutta en jaksa nyt näihin syksyn kisoihin enää nähdä sitä. Että mieluummin mä sitten nostan kammioiden virejä sinne 20 alle. Niin voisi saada siihen normi PD-lukuun vähän lisää tulosta. Voisi saada 20 hertsiä tulee lujempaa. 20 hertsiä taas ikkuna auki. IP:nä ihan saakelisti enemmän kuin refun. Aika hauska. 105, 6 ja 8. Lukua tulee sitten taas kyllä vähemmän. Eli luku tippuu IP:nä, mutta ilma liikkuu kyllä huomattavasti enemmän. Soitetaan ovi auki 25 hertsiä. Resetoidaan. Täällä taisi olla kovin nuotti. Mielestäni ihan helkkaristi enemmän IP:nä. Tuo luku vaan tippuu ja tippuu. Tosi hasu jutu. Sitten 3-3, ovi auki. Neljäkymmentä. Mulla on jompikumpi päätä, protis. Noin huonoa lukua kuulostuu. Eikö tää toimii? Mitä jännä toi IP-homma. Matala puhaltaa niin helvetisti enemmän. Sitten korkeat häviää ja kaikki. Tästä jää 20 hertsiä. Thank you.
Vittu mikä pölinä. Puhaltaa ihan sekopäisesti IP:nä. Tää on kyllä ihan hassu juttu. Voi vitsi. Mitäköhän siellä liikerata tuolla 17 hertsillä? Nyt 17 hertsiä. Kyllä siellä 3 deppaa varmaan olisi vielä varoja. Aika hauska. Joo, ei kai siinä, kun sitten seuraavaksi mä otan... Mitäs mä seuraavaksi tekin? No en mä tiedä. IB puhaltaa hauskasti, mutta ei toimi PD-lukuun. IB:nä näillä putkilla mä saan 10 hertsiä tavoitelukuun. Kyllä sieltä pitäisi kisoissa tulla se 105-5. Sillä oletuksella, että niillä korealaisilla tulee saman verran tehoa kuin näillä. Ja silloin mä en tarvi noita kammiorefuja, vaan kammiorefujen virinne nostaa sitä PD-lukua varten. Joo. Eli seuraavaksi mä rupean kaivaan PD-lukua tai kokeileen sitä. Mä otan nää putket tästä nyt pois. Mä en tiedä, että ne toimii näillä. Mun mielestä niin kabiiniviri meni ehkä johonkin alle 8 hertsin taas. Eli nää on vähän turhan pitkät tähän kabiinikokoon, mutta en mä tänne viitirata lyhentää, mutta siinä käy kumminkin se vahinko, että lyhentää liikaa. Että mennään nyt tuolla 105:llä. Ja kun sen on saanut tauluun, niin sitten voi sitä ensi vuonna parannella. Mutta... Täh! Joo. Mutta ne putket on nyt valmiina, mä otan ne pois tieltä vaan. Mä avaan noi kammiorevut uusiksi. Ehkä vähän lyhennän putkia niistä, koitan saada viriä pikkusen ylöspäin. Ne menee kyllä varmaan aika paljon tukkoon, mutta jos depan kaksais 20 hertsiä, niin se tekisi jo paljon. Ja sitten jos tosiaankin tulee noilla korealaisilla saman verran tehoa ulos, mitä noilla brasseilla, koska ne menee oikosulukytkyyn ja niille tulee korkeamman jännitteen akusto, niin mun ei välttämättä tarvitse paljon kaivaa täältä kabiinista lukua oviaukolta ja ikkunalta ja asennoilla, niin mä luulen, että se ihan kohtalainen Valled 6K-tuloskunto pitäisi kyllä olla jo. Eipä mitään. Mä koitan lyhentää portit ja saada PD-lukua ja katsotaan, onko tuloskunto riittävä vai täytyykö luovuttaa koko homma. Anteeri nopea värillä vaihtaa takajouset. Tääkään poikki ollu. Mikä homma, pieni pätkä tonne jää. Onko on siihen sitten? On se piukas. Noniin, joo. Tekemätön paikka, mä saan jousen pätkä sitten. Katsotaas. Lähden. Pitäis olla kuormajous nää uudet. Ihan saman näköiset. Mitä helvettiä? Tää joustaa ton verran ja... Nää on löysemmät nää, oi vittu. Joo, pilalla. Nää on saanut pätkän tuolta pois. Tuossa kannan pistää puhelin pois. Kato, kyllä sieltä lähtee. No. Töttörä takasin. Noin vaan, ensimmäinen jousi vaihdettu. Sitten toinen. Ottaa vaan jousen pois. Tuu nyt. Toi tonne takaisin. Ja paikkaa saa kerran. Tuosta kortsu irti. Tuolta paketista uusi jousi ja... Kortsu jousee. Jousi sinne ja... Sen verran tänne... Vähän sinne hakee paikkaan. Just näin. Noin. Siitä vedetään aksmiila ylös sillä lailla, että saadaan iskarin alapää kiinni ja se on valmis. Nyt se miten näppärä. Harmi vaan tänään jousteen, nyt kyllä vaikuta niin jäykiltä kun mä toipuen.
seläksi jenkalle. Nyt varmaan vähän vielä toinen puoli nousee paremmin. Sitten. Se on mopo vehi. Mopo. Tuosta ensin. No siellä. Valmis. Oi vala. Pikku tunkki veks. Nostetaan vähän ja sitä sinne alupyörätalle. Renkaan niputtamiseen takaisin paikalle ja laittamiseen varmaan kyllä yhdellä kädellä alta 10 minuuttia vaihtaa jos. Kahdella kädellä ei mene kuin 4 minuuttia. Se näppärä. Katsotaan, kun mä sanoin sen alupallo talle, että miltä se sitten näyttää. No niin, nyt on kesäpyörä talla. Sitten helvetin kyytiä katsauskonttorin kautta töihin. Ja noin vaan nassahti leimat safiraa. Nyt on viimeisen päivän. Tää on kyllä ihan hyvä ajaa, ei tää oikeesti mikään huono oo. On. Kyllä tällä kelpaa lähtee. Sitten töihin ja viikonloppuna kova ryki, jos sais jotain repotestejä tehtyä ja saadaan PD-lukua sieltä. Sen näkee sitten. Heippa. Toti. Oho. Aina tässä käy näin, kun tekee jotain muutoksia. Perhana. Tää on tosi surkeeta.